Tässä on nyt tällainen neulottu sileä pinta, jota olisi tarkoitus koristella virkkaamalla, tehdä tähän pystysuoraa raitaa. Ja tähän tarvitaan virkkuukoukku, jonka olisi hyvä olla samankokoinen kuin puikko, jolla tämä neule on neulottu. Ja sitten tarvitaan kuviolanka. Ja tässä meillä on nyt ihan sama lanka kuin tämä pohjalla neuleessa oleva lankakin, mutta eri värisenä. Ja tämän kuviolangan olisi hyvä olla suurin piirtein saman vahvusta kuin tässä neuleessa, jotta siitä kuviosta tulee semmoinen tasapainoinen ja silmukat on suurin piirtein samankokoiset kuin tässä neuleessa. Toki voisit kokeilla kaikkia erilaisiakin lankoja, jos haluaa kokeilla tähän vähän erilaisia kuvioita, mutta tehdään nyt tässä tällä ihan samalla langalla. Ja aloitetaan tämä sillä tavalla, että otetaan tämä lanka, kuviolanka ensin käteen. Laitetaan se tästä etusormen ympäri ja otetaan nämä molemmat langanpäät tänne vähän niin kuin nyrkkiin, että ne pysyy tuolla varmasti mukana. Ja sitten otetaan tämä neule ja etsitään täältä sinne sopiva kohta, mistä aloitetaan tämä kuvion tekeminen. Ja mä haluan nyt aloittaa sen tästä toisesta silmukkarivistä ja 4. silmukasta. Eli tuossa on toinen rivi ja Y, K, Q, E. Tuosta kohdasta aloitetaan. Ja ihan ensimmäiseksi laitetaan tämä koukku läpi tuosta oikeasta kohdasta. Sitten käännetään vähän työtä toisinpäin, niin nähdään mitä täällä toisella puolella tapahtuu. Napataan tällä koukulla tuolta toi kuviolanka ja vedetään se tänne neuleen oikealle puolelle. Nyt tässä on tämmöinen aloitussilmukka. Ja tästä jatketaan sillä tavalla, että laitetaan tämä koukku seuraavaan silmukkaan nurjalle. Katsotaan taas mitä täällä tapahtuu. Tällä etusormella voi vähän tunnustella täältä, että missä kohti se koukku on ja auttaa vähän kuviolankaa tulee tuohon koukulle. Otetaan täältä siis tämä kuviolanka taas ja katsotaan tässä oikealta puolelta. Vedetään tämä kuviolanka täältä tänne oikealle puolelle niin, että se tulee nyt tuon aloitussilmukan läpi. Eli tuossa on nyt ensimmäinen silmukka. Sitä voi nyt vähän kiristää täältä takaa, että saa siitä sopivan kireän. Sitten tehdään toinen silmukka. Laitetaan tuolta seuraavan silmukan läpi. Otetaan kuviolanka ja vedetään se täältä oikealta puolelta silmukan läpi. Tässä kannattaa sitten katsoa, että ei tule liian kireä tästä silmukasta tai liian löysästä. Pystyy kiristämään vetämällä tätä silmukkaa tai sitten ottamalla kiinni täältä silmukasta ja vetämällä sitä vähän löysemmälle. Ja sitten tehdään vielä seuraava silmukka. Ei tosiaan joka kerta tarvitse katsoa tuonne nurjalle puolelle, kun ottaa. Tuolla etusormella voi vähän tunnustella, että mistä kohti se koukku on tulossa. Tätä kun vähän aikaa tekee, niin sitä oppii tunnustelemaan, että missä se lanka on. Nyt tässä on tullut tällaista raitaa. Ja tämä silmukka näyttää suurin piirtein samalta kuin tuossa vieressä oleva neulottu silmukka. Ja tätä voi nyt sitten jatkaa tästä eteenpäin niin kauan, kunnes tämä raita on valmis. Ja nyt sitten sen lisäksi, että tätä voi tehdä tälleen suoraan, niin tätä voi ruveta tekemään vaikka tuonne vasemmalle päin. Eli kallistaakin tämän kuvion tuonne vasemmalle. Silloin vaan pistetään tuonne sivuun tämä koukku ja vedetään sitä kautta toi lanka läpi. Eli tuonne vähän sivuun. Ja vedetään koukku läpi. Nyt ei tullutkaan lanka mukana. Noin. Mennään vielä tuonne sivuun. Ja vielä yksi tehdään tohon kohtaan.
Nyt tästä näkyy hyvin, että se lähtee kallistumaan tonne vasemmalle toi kuvio. Ja tällä tavalla sit voi tehdä vaikka ympyrää tai ihan mitä vaan keksii, että miten haluaa tätä kuvioväriä täällä kuljettaa. Tällä pystyy tekemään tosi monenlaisia kuvioita. Ja sitten tämä on myös tosi helppo purkaa, eli jos tuli joku väärin, hän haluaa purkaa vähän matkaa tätä kuviota tai vaikka koko kuvion pois, niin otetaan vaan tämä koukku pois silmukasta ja sitten tältä takaa vetämällä pystyy silmukka kerrallaan purkamaan tätä kuvioa. Ja nyt ollaan tässä täällä suoran osuuden kohdalla. Ja nyt jos halutaan päättää tämä raita tähän kohtaan, niin katkaistaan täältä nurjalta tämä lanka. Jätetään siihen sen verran langan päätä, että saadaan pääteltyä tänne taakse tämä lanka, vaikka tosta kohti katkaistaan. Ja sitten vaan vedetään tämä lanka tästä silmukan läpi. Nyt tämä ei pääse täältä enää purkaantumaan tämä kuvio. Sitten laitetaan täältä nurjalta puolelta koukku läpi tuohon samaan silmukkaan, mihin laitettiin tuo viimeinen kuviolanka. Otetaan tämä lanka täältä koukulle ja vedetään se tänne nurjalle puolelle läpi. Nyt se on päätelty tämä kuvio tähän. Ja sitten tämä näyttää nyt nurjalta täältä. Eli tänne tulee tuosta kuviolangasta ikään kuin tämmöiset silmukat. Tämmöinen ommel vähän niin kuin tulee tänne nurjalle. Ja sitten nämä langan päät voi päätellä tähän kuvion langan kanssa tänne alle. Silloin se ei näy tuonne oikealle puolelle toi kuviolanka ollenkaan. Eli tältä näyttää tämmöinen lyhyt pätkä tällaista raitaa. Tänhän voisi tietenkin nyt sitten jatkaa ihan päästä päähän. Mutta me tehtiin nyt tällainen pätkä. Ja tällä tekniikalla pystyy tekemään myös tosiaan kaikenlaisia kuvioita. Tässä on nyt esimerkiksi tehty tällaisia vaakaraitoja. Eli tästä näkee, kun nämä silmukat menee tolleen poikittain. Eli tämä työ on aloitettu ne kuvioiden tekemiset näin päin. Eli tällaistakin voi tehdä. Ja sitten tässä on tehty ensin kukan varreksi tällainen suora raita. Ja siitä on sitten tonne keskeltä ulospäin tehty lehdet. Ja sitten kukkaan tehty ensin tällainen kaari ja sitten siihen terälehdet. Ja sitten tämä on vielä tämmöinen hauska. Tämä on ollut alun perin, tässä on ollut pelkästään tällaisia yksinkertaisia palmikoita tässä mallitilkussa. Ja sitten siihen on tehty tällainen tehosteraita täällä virkkaamalla tänne reunaan. Eli on vaan menty tuon palmikon silmukkaa pitkin ja tehty tällainen tehoste. Ja sitten tässä on yksi raita tällainen, mikä on kokonaan se palmikko kuvioitu tuolla virkkaamalla. Eli tässä on nyt 3 tällaista virkattua raitaa vierekkäin, niin siitä tulee sitten tällainen koko palmikon peittävä kuvio.